Kyllä. Terve! Terve, terve. Kuule, onko pieni hetki aikaa jo rupata? No kyllähän sitä aina sen verran on. No niin. Kuule, no hyvän näköinen pyörä tuossa ja kaikki näyttää pelaavan, mutta onko sä muuten miettinyt näitä turvallisuusasioita? No, onhan ne joskus tietenkin käynyt mielessä, vaan mä ajan niin varovasti ja 30 vuotta mä oon nyt osannut polkia pyörällä ja ikinä ei oo sattunut mitään isompaa. Ei sitä koskaan tiedä, jos joku tulee sellainen yllättävä tilanne ja kaajut. Niin. No tuossa on Ootko kyllä. miettinyt, että käyttäisit kypärää? No, on se kyllä harkinnassa ollut, että on jopa meinannut, että kävisikö ostamassa kypärän, mutta kun ei ole ikinä mitään sattunut, niin on sitä ajellut ilman kypärää. Tuossa on se. No kiitoksia. Maksaako tämä mitään? Se on sun. No niin. No niin. Kypärät pelastavat vuositasolla tuhansia ihmishenkiä. Hyvä juttu. Pitääpä alkaa käyttää kypärää säännöllisesti.